Action. Joo, tästä se lähtee. Exterminator 2. Tai minun video 2 oikeastaan. Joo, eihän alun perin ollut mitään tarkoitusta tehdä mitään. Kun se yksi video, missä nyt esittelin tätä upeaa kotiteatteria ja sitten elokuva- ja musiikkikokoelmaa, mutta se nyt jäi vähän parista syystä nyt sitten ajattelin, että jos voisi sittenkin tehdä vielä toisen pätkän. Miksi tietysti kenties joskus vielä kolmanenkin, mutta tähän toka oli syynä se, että se ensimmäinen pätkä se jäi hieman puutteisiksi. Ihan kaikkia tästä kokoelmasta en tullut käyneeksi läpi, että voisi vilkaista sen verran vielä ihan nopeasti tuosta. Toinen syy on se, että tämä New York-matka, sieltähän tuli jotain elokuva-aiheestakin mukaan. Jäi käteen ja sitten vielä kolmantena oikeastaan ihan alkuperäisenä syynä on tämä spesiaalihankinta, jonka tänään kävin hakemassa postissa. Että tuohon sitten voisi videon lopuksi perehtyä vielä, avata se, että mitä sieltä löytyy. Että siellä on semmoinen juttu, mitä toi niinku Lootasta sanoisin, että toi Sark, sitten Kaapo, jota ei ole kylläkään näkynyt vähän aikaa, mutta niin Mertsi Kaapo arvostaisi varmasti, ja sitten vielä kolmantena voisi sanoa Kyjibon. Niin, ja tuo Kryptinen Lordi myös varmaan, ehkäpä. Ja sitten myöskin muita vielä, niin jos ei aivan täysin samasta syystä, niin Rautapuoli ja toi Cloud. Että heitäkin saattaisi tämä kiinnostaa tietyssä mielessä. Joo, niin sitten semmonen, että tiedätkö, kun Rautapuolihan näitä näyttelijämiehiä, niin tiedätkö mitä olisi tapahtunut, jos silloin kun Charlie Sheen erotettiin, niin mitä jos Rautapuoli olisi palkattu tuuraamaan? No, sen sarjan nimeksi olisi muutettu Miehen rautapuolikkaat. Juu, no niin. Eiköhän mennä siihen semmoista rampia ja naukkisnaurua vielä pitäisi saada päälle, mutta ei nyt irtoa enempää. Joo, no niin, ei kun tästähän me vaan aloittaa. Nämä Anut ja Antit jäi viimeksi esittelemättä, niin perehdytään vaikka siihen ihan, että se on ihan komea pino tässä. Siinä on esimerkiksi niitä, josta on se just tuo elokuva tehty. Teekö sillä lailla vartijat? Ei nämä minkälaisia järjestyksiä kyllä ole tällä, että kun on vaan viskonut päällekkäin, jos johonkin. Kuparikansa on muuten, onkohan mä tätä lukenut edes sen jälkeen, kun ostin tämän itselleni takaisin uudestaan. Niin ei varmaan ole, kun se on vieläkin, no en tiedä, enpä muista. Mitäs kaikki, no, eli levitän hiukkasin tässä koko ajan, mitä kaikki täällä on. Tuo musta joutsenta on näistä kyllä vähiten tuttu ja huonoin väittäisinpä. Mutta no katsotaan nyt. No siinähän siellä on kyllä älyttömän monta hyvää albumia. Tuo hiusjuttuja, Paatunut peluri. Kyllä, mitäs, Ruuturouva. Joo, Aave Fregatti. Runsaudensarvia. Ja nämä. Kyllä, erittäin hyvä luettava vielä aikuisenakin, että on näitä ollut ihan fiksua hankkia uudelleen itselleen. Köyhänä pentuna vei divariin. Jep, mutta ettei tässä nyt tule ihan jaaritteluvideo liian pitkään, niin katsotaan mitä nyt ei silloin viimeksi oikein käyty läpi. Et tässä on minun sitten nyt muita paikkoja, missä niitä elokuvia on, että mitäs tästä löytyy esimerkiksi. Niin, eli tässä TVn, tuossa noin, alakulmassa. Pistä, joo. Siinä on, no joo, siinä on esimerkiksi minun Steve Martin kokoelma. Tuossa ei kyllä kaikki, että siitä puuttuu pari Blu-rayta. Roxannia vauhdilla Chicagon muun muassa. Alastomia aseita täällä on. Joo. Fight for your life ja Wayne's World. Niin, ja tässä on sitten myös, täällä takana on sitten vielä niin, parikin, vielä tuon rivin takana on vielä yksi rivi, sekä ylä- että alarivi, että näitä on tässä ihan hyvät pinot tässäkin, tähänkin saatu mahtumaan. Coffee, joo, okei. Ja Rapid Fire, okei, hyvä. Ja mitä? Joo, no. No enpä tiedä, ei vitti ruveta penkomaiksi enempää, mutta
Joo, kyllä tämä jonkun käsityksen antaa, että varmaan, että minkälaiset määrät siellä on. On vielä tuollakin piilotettuna. Ja sitten tietysti tämä vielä, mikä tämä on, dekki, teline. Sen alaosa on tunkenut sitten kanssa, kun että on jonnekin saanut mahtumaan. Niin no nyt näkyy varmaan, nyt kun ollaan kesäajassa, niin varmaan Blu-ray-soitinkin näkyy huomattavasti selkeämmin kuin viime videossa. Että siinähän se. Kaikki nämä oli aika pimeänä, kun ei ollut valoa. Mutta joo. Joo, mitäs sitten täältä vielä löytyy? Katsotaan sekin. Täällä on 6. Tuonkin, kai, Jackass. Siinä taitaa olla Henry tämä Hollanti-versio muun muassa. Joo, kyllä. Mitäs Fight Clubia, josta on kyllä Blu-raykin, eipä tuolla DVD:llä tuollakaan tee enää mitään. Ja 6. aistista on myöskin jo Blu-ray, että tuolla kai tekisi. Joo, siinä on, mitä tuolla takana oli, taisi olla muistaakseni jotain videokasetteja, vanhoja. Mitä siellä oli? Ski School, all right. Näitä. Ihan jes. Kuilukomedia. Joo, siellä on sitten jotain. Mitähän tuolla onkaan? Appan, ei ole. Eikö on Appan musiikkivideokasetti ja sitten Apulannan musiikkivideoja. Onko tuolla Radiohead? Sitten on no joo, parikin Apulannan kasettia. Mitä kaikkea, enpä noitakaan jääsyyteen kyllä vilkaissut, mitä sillä se on. Saatiin sitten työntänyt nauhuriin niitä, että katsosin, mutta joo. No niin, siinä on aika pölyisenä on sitten. Ja no, näin, tuolla on. No, otan ihan pikaisesti tuosta. Niin, joo, sitten on musta Chuck Norris. Katos, ihan kunnolla. Varmaan siellä kirjoitinkin sen, että kyllä Lootan miestä, niin kyllä se Lahtinen on, joka on niin minun elokuvakokoelmiin eniten päässyt vaikuttamaan, että mitä mä oon hankkinut suosituksilla, ja hyviä suosituksia on ollut, että niistä on kiitollinen kyllä. Chuckit ja sitten nuo kaikki Rossmayerit ja Jackie Chanit ja tämmöiset. Mutta paljon on suosituksia, hyviä suosituksia tullut. Vanhojen Godzilla-kasetteja ja sitten, onko tullut hei me pamput. On, hei me pamputetaan ja hei taas me. Joo, no niin, selvä. Siellä on semmosia. Siirrytään, eikä tää nyt ei tarvii se enempää. Siirrytäänpä sinne, 7 minuuttia, 8 joku. Melkein mennyt. Siirrytään vaikka siihen New York-aiheeseen, että mitä sieltä tarttuu. Vaikka tosta noin ensimmäisenä. Joo, minähän pidän kiinni vanhasta hyvästä toimivasta jutusta, eli uusi CD-soittimeni. Kannettava Sonyn soitin. Samanlainen kuin tuo edellinen, joka hajosi. Tuon sieltä ostin New Yorkista. Tilasin sinne hotelliin. $0 postikuluja ja €0 tullia, että se oli aika hyvä. Pelkästään soittimista piti maksaa. Hyvä kauppa ja hyvin toimii. Mukava kuunnella taas kävellessä. Ja sitten, no niin, katsotaan niitä New York-tuliaisia. Eli aloitan tuosta. Eli erittäin hyvä romanttinen komedia. Jossain määrin romanttinen komedia. Enemmän humoristinen kuin Harry tapasi Sallyn. Niin. Avataanpas tämän. Laitan tänne talteen. Tämä Katstelin kortti. Otin sieltä tämmösen. En se oikeastaan muistanut sitten vasta Suomeen tullessani. Muistaa, kato, nappasin tämmösenkin mukaan sieltä. Niin, eli täällä Katstelissähän siis kuvattiin se kuuluisa elokuvan, eikä kuuluisin kohtaus. Sieltä tuli käytö, se oli ihan mainio paikka, vaikka ei nyt se, missä nämä kaksi sitten söivät, olivat siellä aterioimassa tai mitä, niin sitä pöytää en kyllä sitten löytä se arvotuksesta, mikä pöytä niistä oli, mutta hyvä, että tuli käyttö. Ihan hieno paikka. Kortti oli mukava saada mukaan. Ja sitten hetkinen, joo, aivan. Tosta noin. Videodrome. Avataan tämä, mitenkä mä saan noitin. Eikä tämä saa auki. Noin. Hankala. Joo, no niin.
Se on auki. Siinä. Videodrome. Elokuvalippu. Että näitä ei voinut vaan kävellä sen teatteriin, vaan piti siis hakea ihan elokuvalippu sieltä vastaanotosta tai kassalta. Sitten tällä pääsi katsomaan se elokuva. Oli kyllä mahtavaa, että suositteltu ehdottomasti, että sinne kun menette, niin kannattaa käydä katsomassa jotain elokuvaa. Ja Blu-rayhän tämä siis on. Totta kai. Tämä Videodrome. Näin, otin senkin muistoksi mukaan. Ja sitten vielä niin aivan ehkä mahtavin juttu vielä kaikista oli se, että tapasin New Yorkissa huikea onnenpotku, niin sellaisen näyttelijättären kautta mallin, joka on ollut muun muassa tuon, missä mun Lost Empire on. No ei tuossa. Lost Empire ja sitten tuossa Shopping Mallin. Tämän ohjaaja Wynorskin ohjauksessa. Että sellaisen erittäin mukavan näyttelijätär naisen tapasin siellä. Olin todella onnekas, täytyy sanoa. Ja